Haluaisin nostaa maljan mulle. Tästä tulee hienoa! Tervehdys, maan kuona! Tyttö, et sä voi ilmestyä tänne ja... Planeetalla maan kuona on tapa näyttää hellyyttä. No on, totta kai! Voitaispa me olla se, mikä toinen on? Uskomatonta! Mä oon kissa! Mun pitää päästä jytämään! Just näin, Kamu! Kyllä! Yes, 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 wow! Tippi, katso! Nyt se alkaa! Toimitaan. Hyttiin rottia. Hyttiin mitä? Morris. Mä tarvitsen hätäapua! Mutta missä naama on? Se on pelkkiä poskia. Aa, oh, okei. Okay. Hei, siis mitä poskia? Voisit koputtaa? Mä taisin kyllä sanoa ding dong.